Jo vuosituhansien ajan on Kreikka ollut eräs tunnetuimpia maita. Yhtenä syynä satoja vuosia sitten käydyt taistelut. Tällä kertaa kuitenkin taisteltiin ralliautoilun emmenpisteistä tässä kauden kuudennessa osakilpailussa. Kilpailukeskus oli hieman Ateenan ulkopuolella, Lagonissin lomakeskuksessa, Aiginalahden rannalla. Lähtöpaikka sijaitsi kuitenkin aivan Ateenan keskustassa, joka monine esikaupunkeineen asuttaa noin 2 miljoonaa ihmistä. Suurimpiin esikaupunkeihin kuuluu muun muassa Kreikan tärkein satama, Pireus. Ateena on tullut myös tunnetuksi Akropolin kukkulasta, jonka lailla seisoi historiallisesti mittaamattoman arvokas Parthenonin temppeli. Näistä kuvista lähdemme kuuntelemaan tunnelmia ennen kilpailua. Joko ne paljon puhutut sääntömuutokset näkyvät tässä kilpailussa? No ei ne vielä tässä kilpailussa näy, koska ainoastaan helmat on kiellettyä, niin muutenhan meillä on samanlaiset autot kaikilla siivillä ja muilla. Et siivet lähtee pois vasta lokakuussa. Puhuimme tuossa Kankkusen Juhan kanssa näistä sääntömuutoksista, jotka ilmeisesti ensi vuonna astuvat voimaan. Mitä mieltä sinä olet niistä? Osa on ihan tervetullutta, mutta kyllä siinä on vähän hätiköityjä päätöksiäkin tehty. Lähinnä tuon A-ryhmän suhteen, että siinä olisi vähän vielä korjaamisen varaa, jos turvallisuutta haetaan. Mitä mieltä sinä olet ensi vuoden uusista säännöistä, jotka mahdollisesti tulevat? No joo, siitä on nyt Korsikan jälkeen jo niin paljon puhuttu ja kaikin puolin, että mun mielestä meidän kannattaa odottaa kesäkuun, onko se 26. päivä, kun on viimeinen palaveri tästä. Että mä uskon näin, että toivottavasti tulee muuttumaan säännöt, koska sääntömuutos oli liian raju 24 tunnin tämän onnettomuuden jälkeen, mitä tapahtui, että ne muutti 24 tunnissa koko ralliautoilua liian paljon. Että mä toivon näin, että me päästäisiin saman pöydän ääreen Pariisin miesten kanssa ja myös tallipäälliköt, koska en mä usko, että se muuttaa meitä miksikään, että me vaan laitetaan ryhmä A ja silti meillä on turbot ja kaikki mukana, jotka on kaikista vaarallinen elin koko autossa koko ajan 800-1000 astetta. Ja että mun mielestä kaikista paras vaihtoehto koko meidän ralliautoilla olisi se, että mentäisiin siihen S-ryhmään hyvin lähelle, että normaali ovet, ei mitään kevlaria ja noin 250-300 hevosvoimaa ja turbo pois. Ja auto on tommonen, mikä se nyt on. Ehkä neliveto on vaikea ajaa, mutta se, että mun mielestä se on tämän päivän tekniikkaa. Kaikki tehtaat on mukana nelivedossa, että mun mielestä ralliautoiluhan on tuonut kaikille nelivedon. Kaikkia, siis edistänyt yleensä normaalia autoilua, turvallisuutta, kaikki tämmöistä. Me ei voida, niin kuin, me ei voida missään nimessä niitä heittää pois tosta vaan, mutta se, että niin kuin mä sanoin, me ollaan kuljettajia vaan ja yritetään antaa niille mielipiteitä, mutta toivottavasti meitäkin kuunnellaan välillä. Pikkuherra Andrei Aleen ei vielä ymmärrä säännöistä mitään, mutta innostus autoihin on vähintäänkin yhtä suuri kuin isä Markulla. Ensimmäinen lenkki vie kilpailun Ateenasta pohjoiseen ja sieltä takaisin Lagonissiin. Erikoiskoe 1, Avin, viime vuoden voittaja Timo Salonen, Seppo Harjanne, aika 10.16 ja neljänneksi nopein. Auto on erittäin hyvä, mitä me ollaan testattu ja kyllä mä uskon, että me pärjätään hyvin täällä. Mitä pidät tästä kilpailusta, kun sitä on nyt lyhennetty? Onko se muuttunut parempaan vai huonompaan suuntaan? No ei se oikeastaan ole muuttunut miksikään siitä, mikä tämän kilpailun alkuperäinen suunnitelma oli, koska mä jätän ne samat tiet kumminkin, huonot tiet läpi. Siinä nyt ei paljon eroa tämän pikataipana vai muuten kovaa matkaosuutena. Muutenhan tämä kilpailu on viime vuodesta muuttunut, että me ei käydä tuolla Peloponneksessa ollenkaan. Tähän on tullut uusia pätkiä Ateenan lähelle ja ne on kyllä aika huonokuntoisia, mutta muuten aikataulultaan tämä kilpailu on ihan kiva nyt. Ei jäätä yöllä ollenkaan. Tämähän on erittäin kuuma kilpailu ja myöskin siltä osin raskas. Käytetäänkö teillä ilmastointilaitetta autossa? Ei ole, näissä ei ole kyllä mitään ilmastointilaitetta. Sitä on joskus vuosia sitten Safarilla olisi kokeiltu, mutta ne ei taho kestää sitä rytkytystä ja auton moottorit ylikuumenee ja teho hävii moottorista, että ei ne onnistu kyllä ralliautoissa. Se on hikoiltava vaan. Kuinka paljon raskaammaksi tämä hikoilu muuttaa tätä kilpailua, kun esimerkiksi jossain kylmemmissä, niin kuin Monte Carlossa tai muualla, missä ei ole tätä kuumuusongelmaa, niin tällä tulee varmasti nämä fyysiset rasitukset vähän kovemmiksi? Kyllä selväkin on, koska meillä auton sisällä on noin 60 astetta lämmintä koko ajan, niin kyllä se vaikuttaa. Tosi tätä kilpailua, niin
täällä on sen verran huonot tietä, että täällä ei ajeta ihan niin kuin 100% vauhtia, koska silloin hajoaa auto. Ettei täällä kuski on niin kovilla kuin esimerkiksi Korsikarallis, missä ajettiin asfalttiin, väännettiin ja todella se oli kovaa työtä se ajaminen. Täällä pikkasen enemmän niin kuin kurkitaan ja väistellään kiviä. Et ei se ole ihan niin rankkaa kuljettajalla. Pitkästä aikaa oli tehtaan Fordit mukana kilpailussa. Numero 2 Stig Blomqvist, Bruno Berglund. 16 sekuntia Salosesta ja 5. Helikopterin seuraamana tulee Markku Alén. Hän aloittaa loistavasti, 11 sekuntia pohjista ja kakkostila. Tää on todella huonoilla teillä ja kaikin puolella. Mä toivon näin, että me pystytään ajaa täällä. Toivottavasti olisi ensimmäinen tai ainakin toinen sija, koska muuten lähtee toi maailmanmestaruus käsistä. Miten oman terveydentilasi nyt kuulin tuossa, että sinulla on vähän korvissa ollut ongelmia ja on tulppa tuolla toisessa korvassakin. Mikä on tilanne? Joo, mulla on kyllä huono tuuri, että se alkoi tuolla harjoituksissa viikko sitten ja noi puhelinjärjestelmä, kun mä otan tämmöiset puhelimet niin päässä, niin otan headset ja se vaan, että täällä on ollut niin kuumaa edelleen viikko, että mulla hikosi niin paljon pää ja jonka jälkeen meni tuonne korvan ja sen kuulokkeen väliin vettä, sitten meni korvaan ja se oli viikko sitten vähän niin kuin kipeentyi ja kypenyt 3 päivää sitten, niin mulla ei se täysin kuulu ja vieläkin se on, että oikealla mä kuulen kaikkia. Huomenna pitäisi kuulla hyvin nuottia, mutta lääkäri on takannut huomenna ääni vasemmassa korvassa myös, niin sen mukaan mennään. 600 kilometriä pikataivalta ja tiet ovat, ei safarissakaan ole näin huonoja teitä kuin täällä. Että mä sanon näin, että täällähän tulee yksi nopea auto ehdottomasti maaliin. Se on aina lähdettävä siitä. Joka rallis on yksi nopea. Toivottavasti se on Lanssia, niin kuin Andrei sanoi, että sinä tai minä, mutta kuitenkin, että katsotaan nyt sitten taas, että mennään ralli kerrallaan ja katsotaan, mikä tämäkin on tilanne, mutta kyllä mä olisin mielellään paremmassa terveydentilassa lähtenyt tähän kilpailuun. Emmenpistetilaston kärjessä ajava Juha Kankkunen. Hän aloittaa taktikoiden 8:nneksi nopein. Ensimmäistä kertaa Kreikassa ja no tiet on aika huonoja suurimmalta osalta, mutta ei ne sen huonompi ole kuin Afrikassakaan ja eihän tällä sillä lailla voi täysin ajatella, täytyy vähän taktikoida ja katsoa, miten auto kestää ja varovasti liikkeellä ja muutamia hyviä pätkiä, mitä tuolla nyt sattuu olemaan, niin niitä voisi ajaa vähän ja varo rengasrikkoja. Mä luulen kyllä, että tänä vuonna rengasrikot näytteli aika suurta osaa kilpailussa, koska on niin kivisiä ja huonoja. Timo just sanoi, että joka täällä nyt jo 8. kertaa, niin sanoi, että on huonoimmat tiet mitä koskaan. Et ralli on lyhennetty, mutta huonot osuudet on jätetty siihen mukaan, että varmaan aika rankka kisa tulee. Sanoit, että olit testaamassa Espanjassa renkaita. Testasitko niitä tätä kilpailua varten vai jotain muuta? Kyllä nimenomaan tätä kilpailua. Osa testattiin tietenkin aivan uutta rengastyyppiä myöskin Uuteen-Seelantiin, mutta suuri osa testeistä oli tätä kilpailua, oikein semmoista tosi kivikkoa ja ylämäkeä jauhetta ja katsottiin, kuinka kauan ne kestää. Ja siellä on suunnilleen samanlaiset lämpötilat kuitenkin kuin täällä ja nimenomaan renkaa kestoja. Et piti olla sellaisia renkaita, jotka ei puhkee ollenkaan ja tosin niistä ei yhtään mennytkään rikki. Et renkaat näyttäisi olevan aika hyvät meillä ainakin. Testin tulokset olivat kaikin puolisin positiivisia. Kyllä joo, pito oli paremmin renkaissa silloin, kun just täälläkin on sillä lailla, että on peräti kolme 30 kilometrin pätkää peräkkäin, jos se on vain kilometrin väliä, että siinä ei edes kerkeä vaihtaa, että joutuu ajaan kuitenkin jonkun 80 kilometriä samoilla renkailla, niin se kestokin näyttelee aika suurta osaa ja ne kesti yllättävän hyvin, niin kyllä mulla ainakin hyvä mieli lähtee. Toisella tehtaan Fordilla sympaattinen ruotsalainen Kalle Grundel. Pienen tauon jälkeen mahtava aloitus, 9.49 ja pohjat. Miki Biassionin murheet alkoivat jo tällä erikoiskokeella. Molemmat takapyörät ovat puhki ja hän on vasta 27. Biassionhan on kisalta väläytellyt yhä parempia tuloksia, mutta usein on tekniset murheet katkaisseet matkan. Bruno Sabi, tasaisena tunnettu kuljettaja, aloittaa myös järkevästi. 10. Audin vetäydyttyä kilpailutoiminnasta jäi numerot 4 ja 7 tyhjiksi. Tässä kuitenkin ensimmäistä kilpailua on Lanssia laajava Mikael Eriksson. Raivokas alku, 3:nneksi nopein, 26 sekuntia pohjista. Mm-hmm.
Numero 12 on viime vuonnakin hyvin pärjännyt paikkakunnan Mouchos Nissanilla. Hän on 12, mutta jo 2 minuuttia 14 sekuntia pohjista. Syykin on selvä. Oikea eturengas on puhjennut, eikä mikään ihme, kun katsoo tien kuntoa. Citroenit olivat pitkästä aikaa mukana. Tässä numero 14, vanha konkari Jean-Claude Androuet. Suhteellisen hyvä avaus, kuudenneksi nopein. Italian Giovanni del Soppo, Fiat Turbo Unolla. Tämä ensimmäinen erikoiskoe on verottanut häneltä koko taka-akselista. Italialainen mentaliteetti ei kuitenkaan anna keskeyttämiselle mahdollisuutta. Maaliin on matkaa kilometri, huolto ja varaosat odottavat. Numero 15 raskaiden rallien spesialisti, Lähi-idän rallimestari Saed Al-Hairi, Porsche 911. Hänelläkin on ongelmia 32. Toinen nopea kreikkalainen on salanimellä ajava Stratis Sino. Vielä yrittää sitkeästi Del Soppo lähteä jatkamaan matkaa. Pelissä on 2 viikon harjoittelu ja paljon rahaa. Numero 17, toinen tehtaan Citroen, Philippe Ampercoux, 7. nopein. Näin joutuu loppujen lopuksi Portugalin rallin 3. Del Soppo keskeyttämään tämänvuotisen Akropolis-rallin. Pahaksi onneksi sattui vielä Italian televisio olemaan paikalla. Monacon Cine Opel Mantallaan, 26. Numero 20 Terzia Nissanilla, tasa-ajalla Biasionin kanssa, 27. 3. Citroen oli tehtaan auto, mutta yksityisen ajama Maurice Chomat. Hänen matkansa päättyy kuitenkin tämän erikoiskokeen maaliin. Syykin on jokaiselle selvä. B-ryhmän tehtaan Skodalla Tšekkoslovakian Krecek, 20. A-ryhmän emmenpistetilaston kärkimies Ruotsin Kenneth Eriksson aloittaa ajamalla ryhmäpohjan. Toinen Jolliklubin Turbo Uno Michelle Raineri, A-ryhmän 3. Erikoiskoe 4, Akron. Salonen tulee kilpailun kärjessä. Hänelle kirjattiin 2. pohjat, 3. erikoiskokeella 2. sija ja tällä 15 kilometrin pätkällä hän on 3. nopein, 5 sekunnin päässä pohjista. Stig Blomqvist on hyvässä vedossa ja hänen pätkäaikansa ovat 5 joukossa. Tälläkin erikoiskokeella 5, 12 sekunnin päässä kärjestä. Tämä ensimmäinen lenkki, joka siis käsittää 7 erikoiskoetta, on pituudeltaan 450 kilometriä, siitä erikoiskokeita 108. Markku Alén, tämän kauden epäonnen soturi, on huimassa vauhdissa. 2. on vaikeuksia, hän on 9., mutta seuraavalla tippuu pohja-aika. Sama tahti jatkuu tälläkin erikoiskokeella. Afrikan ralleissa pölyyn ja kuumuuteen tottunut Juha Kankkunen ajaa edelleen tasaisesti 6. nipussa. Tällä erikoiskokeella hän häviää 19 sekuntia pohjille ja on 6. Kalle Grundell, Benny Melander, Ford RS200. Kalle ehti harjoituksissa polttaa 1 auton maan tasalle, mutta se ei vauhtia häiritse. Tällä erikoiskokeella hän on sekunnin nopeampi kuin tallitoveri Stig Blomqvist. Massimo Biasion, Tiziano Siviero. Pari on selvinnyt rengashuolista ja taistelee nyt täysipainoisesti kärkipaikasta. Siitä kertovat tuloksetkin, 2., 3. ja tällä erikoiskokeella jälleen 3. Asfalttiteihin paremmin tottunut Bruno Sabi käyttää samanlaista taktiikkaa kuin Juha Kankkunenkin, 9. nopein. Mikael Eriksson on ensimmäisen pätkän hurjan ajon jälkeen rauhoittunut, mutta on silti hyvin kärkikahinoissa mukana, 8. Kilpailun tässä vaiheessa koko kovan onnen Citroen-klaani oli joutunut keskeyttämään. Siirrymme Peugeot huoltoon kuulemaan tunnelmia. Ei, kaikki on mennyt ihan hyvin, ettei meillä mitään hätää ole. Ei ole ihan täysin tultu, mutta kovaa kumminkin. Vielä on varaa kiristääkin. Kyllä, mutta silloin ajetaan jo vähän pienellä riskillä, lähinnä rengasrikkoja ja muiden suhteen. Vielä me ollaan ajettu mun mielestä ihan silleen niin kuin turvallisesti. Mikä se on tällä hetkellä tilanne? Meidän kannat hyvää. Me ollaan joku tommonen, mitä tästä tulee. 21. Puolisen minuuttia edellä. Siinä on sitten Markku ja Stiku 2 sekunnin sedästä sisällä niin kuin meidän perässä. Puoli minuuttia meillä on keulaa.
ajeltu ihan hissukseen ja tota, rauhallisesti on niin pahoja kivikoita, että täytyy koittaa säästää tuonne toiselle kolmannen lenkille. Siellä on niin huonoja pätkiä kanssa, että jos on huono auto sinne kun lähtee, niin ei sitä pääse koskaan läpi. Onks nää jo vähän liian huonoja teitä täällä? No ei mä tiedä liian huonoja, mutta jokainen pitää ajaa silleen sen mukaan, että kuinka huonoja ne on. Voihan sitä kaasujalkaa nostaa tai laskea tai painaa. Se on ihan vapaaehtoista. Mutta sellaisia ajonautintoja täällä ei saa kuin esimerkiksi Jyskälässä? Ei ihan tää mitään sellaista vauhtia ole kuin Jyväskylässä. Tää on ihan paljon hiljempaa. Välillä mennään vähän kovemmin kuin on parempaa tietä ja sitten röykkyy. Koitetaan mennä sen mitä osataan. Ensimmäisen päivän viimeinen erikoiskoe 17 kilometrin mittainen Lanssia. Tie on todella huonokuntoinen, Salonen ottaa rauhallisesti ja häviää 23 sekuntia pohjille. Blomqvist sitä vastoin on yritystä täynnä, 10 sekuntia kärjestä ja kolmas. Markku Alén tulee Raivon vallassa, jälleen pohjat ajalla 10.48. Kankkunen ajaa edelleen varmasti, viidenneksi nopein 16 sekuntia pohjista. Kalle Grundel on ajanut tasaisesti kovempaa kuin tallitoverinsa. Täällä hän kuitenkin häviää 3 sekuntia ja on neljäs. Piskuinen italialainen Massimo Biasion, 4 sekuntia Markku Aleni pohjista ja toinen. Vauhdista päätellen Bruno Sabin on aloittanut kirin, silti aika riittää vasta 7. sijaan. Paikkakunnan Mouchos antaa kaikkensa kotiyleisölleen 11. Saad Al-Hairi, John Spiller, Porsche 911, 10, minuutti 20 sekuntia pohjista. Ilmaa katon kautta hengittävä Stratissino häviää sekunnin maanmiehelleen ja on 12. Mikael Eriksson kartanlukijana on vanha konkari Glass Bilstam. Vauhti riittää 8. tilaan. Kreikan Tersian roikkuu hyvin 20 joukossa. Kenneth Eriksson, Pete Dickman, A-ryhmän pohjat. Tässä tilanne ensimmäisen lenkin jälkeen. Toinen lenkki, joka vie kilpailua 759 kilometriä. Lagonissin tauolta pohjoisen kautta Kamena-Vourlan tauolle, edessä 14 erikoiskoetta yhteispituudeltaan 180 kilometriä. Kaikesta huolimatta 3 ensimmäistä erikoiskoetta oli peruttu, niinpä olemme aamun ensimmäisellä erikoiskokeella 12 kilometrin mittaisella distomolla. Markku Alén tulee kilpailun kärjessä, tällä erikoiskokeella hän on 3. Ruotsin Kalle Grundel on intoutunut hurjaan menoon, ja on kilpailussa toisella tilalla, ainoastaan 6 sekunnin päässä johtavasta Markku Alénista. Täällä hän ajaakin pohjat. Numero 1. Timo Salonen, Seppo Harjanne, Peugeot 205 Turbo 16. Tällä erikoiskokeella hän menettää rengasrikkoon aikaa 8 minuuttia ja on vasta 71. Stig Blomqvist on erinomaisesti yleiskilpailun 3. tilalla, ainoastaan sekunnin päässä Kalle Grundelista. Täällä sijoitukseksi tulee 5, eroa pohjiin 14 sekuntia. Juha Kankkusen varman ajon taktiikka puree edelleen. 22 sekuntia erottaa hänet pohja-ajasta. Ranskalaiset Bruno Sabin, Jean-François Fauchil. Pari on oppinut olemaan nopea kelillä kuin kelillä. 8 sekuntia erottaa heidät tallitoverinsa Juha Kankkusen ajasta.
Massimo Micki Biassionin vauhti on ollut ehkä pienoinen yllätys. Ainoastaan 2 sekuntia Kalle Grundelin pohja-ajasta. Saed Al-Hairi, joka kestävyyskilpailuihin tottuneena osaa taktikoida ja kasvattaa vauhtiaan pikkuhiljaa, 8. nopein 59 sekuntia kärjestä. Ensimmäistä kertaa B-ryhmän ajokilla ajava Mikael Eriksson on ollut yllättävän nopea. Tälläkin erikoiskokeella kirjattiin 4. nopein aika. Näistä hienoista kreikkalaismaisemista siirrymme erikoiskokeelle 15. Täälläkin kuljettajien kiusana olevaa pölyä riittää. Timo Salonen ajaa pohjat tälle 6 kilometrin mittaiselle erikoiskokeelle. Tasan samoille sekunneille Salosen kanssa ajaa pari Juha Kankkunen, Juha Piironen. Massimo Biasion, Tiziano Siviero, Lancia Delta S4. Vain sekunti pohjista. Peugeotin ylivoima jatkuu. 3 sekunnin päähän Biasionista ajaa Bruno Sabin. Tämä vuoristoinen erikoiskoe ei sovi. Hän on vasta 6. Tallitoveri Stig Blomqvist ajaa samoille sekunneille Grundelin kanssa. Saed Al-Hairi, aina iloinen katarilaisveikko, on kuin kotonaan pölyssä ja kuumuudessa. Paikkakunnan Tertsian roikkuu edelleen hyvin 20 joukossa. A-ryhmän yllättäjäksi on noussut Itävallan Rudolf Stoll, joka tällä kertaa on liikkeellä Audi Coupe Quattrolla. Siitä huolimatta Ruotsin Kenneth Eriksson on hivenen nopeampi. Tämän toisen lenkin jälkeen voidaan todeta, että molemmat tehtaan Fordit olivat joutuneet keskeyttämään. Kalle Grundel rikkoi jousituksen ja Stig Blomqvist kaatoi autonsa tasan samalla erikoiskokeella. Kolmas lenkki vie kilpailun Kamena Vourlasta pohjoisen kautta Ateenaan maaliin. Edessä on kuitenkin 700 kilometriä. Erikoiskoe 29, 4,6 kilometrin mittainen Stefanos. Juha Kankkunen tulee kilpailun kärjessä.
Markku Alén on kärsinyt turbo-ongelmista ja Massimo Biasion on noussut kakkoseksi. Tälle erikoiskokeelle pari Markku Alén, Ilkka Kivimäki takoo kuitenkin 4 sekunnin pohjan. Timo Salonen joutuu keskeyttämään tälle erikoiskokeelle jo tässä kilpailussa tutuksi tulleeseen jousitusongelmaan. Erikoiskoe 31. Juha Kankkunen ajaa tälle 11 kilometrin mittaiselle erikoiskokeelle kolmanneksi nopeimman ajan. Massimo Biasionin vauhti jatkuu. Kakkostila. Markku Alén on saanut turbo-ongelmat poistettua ja vauhti on älyttömän kovaa. Jälleen pohja. Keskeyttäneiden määrä on kasvanut ja Bruno Sabi on sen myötä noussut 4. tilalle. Saed Al-Hairin taktiikka oli täsmälleen oikea. Hän on noussut yleiskilpailun 5. tilalle. Eikä sovi aliarvioida kreikkalaisiakaan. Stratissino 11 nopein. Kenneth Eriksson on A-ryhmän johdossa, mutta häviää tallitoverilleen Franz Wittmannille sekunnin. Itävallan Rudolf Stoll on 3. nopein. Onko tässä Audin ensi vuoden A-ryhmän auto? Epäilyksemme heräsivät, kun Audin oma helikopteri kuvasi tätä kilpailuparia koko kilpailun ajan ja vain tätä autoa. Totuus paljastunee ensi vuoden ensimmäisessä MM-osakilpailussa. Erikoiskoe 35. Kun jäljellä on enää 10 erikoiskoetta, on kilpailun kärjessä edelleen Juha Kankkunen. Massimo Biasion on yllättänyt epäilijät ja ajaa tälle pätkälle ylivoimaisen 21 sekunnin pohja-ajan. Markku Alén, jolle voisi jo kilpailun tässä vaiheessa antaa taistelijan maljan, on tallitoverinsa jälkeen 2. nopein. Bruno Sabi, Jean-François Fauchil, Peugeot 205 Turbo 16, 4. nopein. Saed Al-Hairi on tasaisella ja rauhallisella ajollaan 5. Stratissinoa ei voi syyttää yrityksen puutteesta. Spoilerit repsottavat, hän ajaa 7. Kun enää muutama erikoiskoe on jäljellä, siirrymme seuraamaan huoltotoimintaa. Juha, suomalaisten kaksinkamppailu, kun näyttää tästä lopusta tulevan? No ei tiedä oikein, me jouduttiin antaa tuossa vähän periksi, kun ne oli sellainen 3 pätkän rypäille. Ensimmäisen pelasi hyvin, mutta sitten meni ohjaus tehosti ja rikki ja sytty palaan tuosta takaa, niin ruiskas öljyt tonne. Ja siinä meni vähän aikaa, sitten pitää 3 pätkää vielä mennä tehostinta, niin rupesi niinku kädet ja voimat loppuu aivan täysin. Oho, on muuten ihan rakka. No ei, tän enempää voi olla ja tärisee, että siis voimat on niinku suurin piirtein mennyt kaikki. Ootko kuitenkin johdossa vielä? En mä tiedä, eiköhän... Mä en ole varma, mä en tiedä ihan. Kyllä aina jonkun verran Markulle jäätiin, mutta... Mut eihän sillä mitään, menköön Markku mun puolesta, mä oon mitään, kun sit me pelättiin vielä, että syttyi uudestaan, mutta ei se syttynyt muuta kuin kerran vaan lemaatti. Polttiset on takaseinän mustaks tosta. Sä et rupee lopus enää hulluttelemaan? Kyllähän mä nyt yritän mennä, kun mä vaan saan tietoa, että paljon meillä on eroa, niin katsotaan nyt vielä, että tässä pystyy menemään mihinkään. Nyt sain kyllä ohjauksen kuntoon, kädet on muuta ihan loppuun, 3 pätkää joutuu ajaa ilman, niin kun ei meinannut jaksaa kääntää enää mihinkään.
kun... Jos se olisi ilman tehostajaa, niin se olisi helppoa, mutta kun siinä on tehostin ja joka ei toimi, niin se on vielä jäykempi. Fiesta motore, una volta così. Fiesta. Non so. En mä tiedä oikein mikä meillä on ero, että meillä on joku minuutin päälle, minuutti nyt ja kolme pätkää jäljellä. Vaikealta tää vähän näyttää mun osalta. Pelit pelaa hienosti. Joo, eilen meillä oli vaan murheita. Siinä tota noin, ollaan maksettu jonkin verran, että tänään on tullut hyvin. Mites korvat jaksaa? Hyvin, hyvin. Ei korvat tullut, niin on kovaa menty, ettei korvat tunnukaan enää. Kysyimme Massimo Biasionin tunnelmia. Hän kertoi, minulla on ollut ongelmia etutasauspyörästön kanssa. Se aiheuttaa harmia ylämäissä, koska ei ole käytössä kuin takaveto. Mutta alamäissä kulkee hienosti. Yes, in the special stage in uphill, I lose time. In the downhill, okay, it's flat. Kilpailun viimeinen erikoiskoe. Juha Kankkunen tulee kilpailun kärjessä ja ajaa vielä tälle erikoiskokeelle toiseksi nopeimman ajan. Ajaen samalla yleiskilpailun voittoon. Massimo Biasionilta löytyy vielä vauhtia, 4 sekunnin pohjat. Viimeistä edellisellä erikoiskokeella kovan onnen soturi Markku Alén joutui luopumaan leikistä. Tavoitimme hänet heti keskeytyksen jälkeen. Toinen viimeisellä pikataipaleella niin meni kone vaan, että valoet on ylikuuma ja siihen se räjähti sitten. Siinä ei voinut tehdä mitään. Ei, se oli tämän vuoden Akropolis loppu siihen kerralla, että meillä oli eilen jo pientä probleemaa, että meillä oli 4. tulppaan tuli öljyä tai bensaa. Me itsekin tiedetty oikein, että mikä se on, kun oli hirveä hässäkkä siinä huollossa eikä ollut aikaa, että se sylki ekan kerran eilen 1 tulpan rikki ja tänään 2 kertaa sen ja nyt se sitten veti viimeisen kerran tuossa toisen viimeisen pätkällä. Mitkä olivat tunnelmat tässä kisassa tästä sorakelista? No tää oli nyt ensimmäinen täysin sorakilpailu Deltalla ja tää oli meille erittäin positiivinen, koska me ollaan testattu autoa, sanotaan oikein jo ehditty tänä vuonna. Sen takia mä ajattelin, että mä kerroin viimeksi, että vanhalla autolla laitettiin safari ja kaikin puolet. Tää on ollut erittäin positiivinen meille. Mä en olisi ikinä uskonut, että Deltta pystyy tohon, mitä me ollaan tultu nyt. Ja sitten jos vähän voi jossitella, niin toi mun eilinen kaikki probleemat taas kerran, mitä mulla on nyt tänä vuonna ollut. Eihän mulla ole mitään muuta kuin probleemoita ollut, niin tää on ollut hyvä kilpailu muuten. Nyt on välissä Antiaisissa testit ja sitten Uuteen-Seelantiin. Sielläkö sitten räjäytetään? No, katsotaan nyt millä lailla räjäytetään. Parempi kuin vaan mennään eteenpäin. Ja katsotaan, toivotaan, että onni vähän kääntyy nyt parempaan suuntaan, koska toi tekniikka ei noin paljon rikkos mua, kun se on rikkonut. Nyt teki toiseksi viimeisellä pätkällä ja Juhan kanssa hyvä kilpailu käynnissä, niin kyllä sitä mielellä olisi maalinkin jo ajanut tässä vaiheessa. Bruno Sabbie, Jean-François Fauchil on 3. nopein. Ja he ovat myöskin yleiskilpailun 3. sijalla. Ja jos emme pistetilastoa katsotaan tässä vaiheessa, kun 6 osakilpailua on takana, tämän kisan jälkeen Bruno Sabbie on 2. tilalla 38 pisteellä. Saed Al-Hairi, John Spiller, Porsche 911. Ja hän on tällä erikoiskokeella 4. nopein, yleiskilpailusijoitukseksi tulee 4. Saed Al-Hairi löytyy tämän kilpailun jälkeen MM-pistetilaston 17. tilalta, sillä tämä oli ainoa kilpailu, minkä hän on tänä vuonna ajanut. Nopein kreikkalainen Stratis Sinoot 8. tällä viimeisellä erikoiskokeella. Vielä kisan loppuvaiheessa joutui keskeyttämään Mikael Eriksson lanssiallaan, hänellä tuli jousitusongelmia. Viime hetkillä A-ryhmän voittoon nousi Itävallan Rudolf Stoll. Kenneth Eriksson kärsi myöskin jousitusongelmista ja menetti runsaasti aikaa, mutta selvitti silti tiensä 2. Rudolf Stollin hyvä sijoitus tiesi sitä, että hän nousi MM-pistetilaston 3. tilalle A-ryhmässä 18 pisteellä.
Tässä kilpailun lopputulokset. Voittajapari Juha Kankkunen, Juha Piironen. Peugeot 205 Turbo 16. 7.20.01. Minuutin ja 37 sekuntia hävisi Italian Massimo Biasion. Kolmas oli Bruno Sabi. Siirrymme Filippos Kukkulalle seuraamaan palkintojen jakoa. Tämä voitto tiesi suomalaisparille sitä, että emmenpistetilaston kärjestä löytyy Juha Kankkunen, Juha Piironen, 56 pisteellä. Neljäs henkilökohtainen voitto on takana. Miten kisa sujui? No se oli tosi kiva työ takana. Kyllä niin kuin Afrikan rallit on jollain lailla erilaisia. Tämä niin kuin pikataivon ralli ja suhteellisen huonot tiet. Ja eilen varsinkin, kun se viimeinen lenkki, kun kaksi lanssia puski koko ajan takaa, niin siinä joutui kyllä ajaa niin kuin vähän enemmän kuin osaski. Oliko mitään murheita auton kanssa? No pieniä. Eilen ohjaus tietysti meidän letku katkesi poikki ja joudui ajaa kolmen pätkää sitten ilman tehostinta ja meinasi kädet loppuun ja jalat loppuun ja kaikki siinä, mutta vähän sytty tuleekin siinä jossain vaiheessa, mutta kuitenkin muuten meni ihan kivasti. Ja toinen, mikä meillä oli, joka oli erittäin tärkeä, joka mä luulin kyllä, että nyt mä menetän Markulle kaiken, niin oli kolme semmoista 30-kilisestä pätkää peräkkäin ja meiltä puuttu huolto ja me jouduttiin ajamaan samalla renkaalla ja ne oli aivan metallinäkyvyys, kun tultiin huoltoon, mutta ei me siinä, kyllä me pudottiin 40 sekuntia, mutta ei siinä kuitenkaan mennyt sitten koko homma. Onko tämä sinun mielestäsi kiva kilpailu? Tämä oli ensimmäinen kerta, kun olit täällä. No, mun mielestä on ihan kiva. Mä en tiedä, minkälainen se on ollut aikaisemmin. Ehkä se on aikaisemmin ollut vähän pitempi ja rankempi, mutta että tämä uusi sääntö, minkä FISA nyt teki, että 30 kilsaa pisin pätkä ja 600 kilsaa, niin mun mielestä on erittäin hienoa, että on tällainen, että siinä voi kuskit ja huoltokin ja varsinkin yksityiset kuljettajat niin pikkasen levätä ja yksityisten kuljettajien huolot, koska muuten se on niille niin rankkaa, että ne joutuu valvoon periaatteessa 3 päivää yhtä kyytiä. Mikä on tästä eteenpäin sitten jatko-ohjelma? Ehditkö yhtään huilata ennen seuraavaa? No kyllä mä vähän ehdin huilata, mutta mä ajan nyt viikon Jyväskylässä testejä, alusta ja rengastestejä, niin Uutta-Seelantia vartia noita ja sitten me lähdetään sinne viikon jälkeen.